Siellä se istua möllöttää ihan onnellisena. Mietti, että mitä sitä tänään tekis ja kaivaa siinä vähän persettä samalla ja ei kuulu mitään onneksi. Ei kuulu. Osuhan nyt. Javr. Kuoli saatana. Hei, noin. Steel Battle, onks siitä saadaan taas vähän rahaa. Tästä Iron Hand Gauntlet otetaan mukaan. Otetaan mukaan ja sitten siitä toi vielä. Täällä ei taida olla sitten mitään mut kun tänään tämä ar... Ei minkä mä siitä otin? Otetaan siitä tuo ja sitten rahapussi. Minkä mä siitä otin alhaalta? Iron Warhammer. Tuolla me ei tehdä yhtään mitään. Siitä ei saa edes hirveesti. Nyt on taas komien näköiset maisemat. Etten sanois. Sitten mennään... Ei tuonne vaan tuonne. Myydään vähän kamaa ja sitten mennään tuonne Swindler's Denia päin. Joo, sinä siellä. Hoi sie! Osta hyvä miekka! Father had a favorite sword and shield technique. Let me teach it to you in honor of his memory. Joo, saatiin siitä vähän one-handedia ja blokkia. Skipataan tästä vähän aikaa ja käydään myymässä kaikkea tuota turhaa shaishea, joka meidän mukaan sattui tuolta reissulta. Kuinka paljon meillä on rahaa tällä hetkellä? 2 tonnia ja 2,5. Noin, mitä sulla on myynnissä? Tai mitä me sulle myydään? Iron Hand Countless. Me ei oteta, kun me ei käytetä 2 kerran aseita, niin me voidaan myydä toi ja toi. Thinking of settling in? There's a house for sale. Breeze Hall. Aha. Joo, käydään sulle sitten myymässä kaikki, mitä me ei sille toiselle pystytä. Toi. Joo, se oli... Sitten käydään katsomassa vielä siltä... Miksei me äsken muistettu käydä, en tiedä. Käydään katsomassa siltä, niin... Siltä, tuolta, naikkoselta siellä, mitä siellä on. Turpatukkoon! Käydään katsomassa, mitä sulla on myynnissä. Sullakaan ei taida taaskaan olla paljon mitään. Joo. Sitten lähdetään Swindler's Deniä kohti. Näen tästä tuonne ja päästään vähän pitemmälle. Se on kusisukkainen siinä. Ai ai. Hirveesti haukotuttaa. Mitäs porukkaa te ootte? Speak to a vigilant of Stendar. Cavort with any Daedra and we will hunt you down. Ja se on näitä kusipäitä. Turpatukko on nainen. Mikä sä talon raatote toi? Sieltä saattaa vaikka löytyä jotain. Tantantaa. Arkku. Vain 10.
No, tästä jatketaan eteenpäin ja pitäis tuolla pian jo alkaa häävättääkin jo sieltä. Tuon takana sen pitäis olla. Hyppy. Pitää sitten katsoa jo... No minneköhän se nyt sitten katos? Pitää katsoa jossain hyvää kohta, missä toi mun apuri on kuolemaisillaan, niin... Sitten vedetään sille se killing blow ja otetaan siltä armorit talteen, koska sillä on nyt parempi armor sitten kuin meillä on. Pitää vaan odottaa, että se kuolla kuukahtaa jossain kohti. Mitäs? Onko se rauta? Joo, sillä me ei tehdä mitään. Ei kun se on... Kuinka kaukana se on? Joo, se on tuolla. Sää menee vielä pikku tovi, että sinne kävelee. Sieltähän sinä tuut. Vedetään tosta katkarapu. Noin. Sieltä näkyy hienosti Wythran. Se on jännä, että tämä niin... Kartalla kun katsoo näin, niin tämähän näyttää isolta maailmalta, niin oikeesti tää on aika pieni. Tää vaan saa näyttää aika isolta. Tää on aika pieni tää Skyrim, kun vertaa johonkin isompiin. No totta kai mikä tahansa pieni asia on niin pieni, jos sitä vertaa johonkin. Totta kai siis mikä tahansa asia on pieni, jos sitä vertaa isompaan. Hurdur. No, mutta siellähän se luola jo häämöttää. Siellä häämöttää tuonne torni tuossa noin keskellä nyt. Siellä. Kuulenko minä puhetta? Missä? Puhetta? Missä? Mä kuulin varmasti jotain. Mä oon aivan... Siellä. Mikä sukkeli se sinä olet? It's not like my potion is hurting anyone. The Jarl can hardly eat every deer now, can he? Se olit vaan sinä. Mutta tämä on jännä, kun tämä on tämmönen Dragon Burial Mount. Eli tänne on haudattu lohikäärme. Niin jos mä olisin mennyt niin tarpeeksi pitkälle tässä storissa, niin tällä niin se loppubossi niin tulisi tähän ja herättäisi tästä lohikäärmeen mut tappamaan. Tai mä voisin löytää sen loppubossi herättämässä tässä se Alduinin herättämässä tässä sitä lohikäärmettä, ja mä saapuisin paikalle suoraan. Ja kun mä saavun paikalle, silloin se lohikäärme herää ja mä pystyn, niin men... Tai sitten se... Mut pistet se... Mä menen sitä lohikäärmettä vastaan. Mutta en ole vielä tarpeeksi pitkällä storissa, joten siinä se on vasta vielä toi... Pieni monttu vain. Tai kumpu. No, mutta nyt saavumme viimein tänne luolalle. Noin. No hei vaan sullekin. No niin, onkin aika lopettaa toi. Joo, sulla ei ollut sen enempää. Luolaan vain. Moi. Nyt loppuu toi tollanen, ei räiskitä ollenkaan. Joo, sulla ei ollut... Ei teillä ole oikein ikinä mitään. Mut katsotaan se minne se... Siinä. Joo, ei sullakaan ollut mitään, ollut 3 kultaa. Siellä on arkku. Minun. Joo. Eteenpäin, eteenpäin. Mitä sä teet? Nyt loppu. Toi tollanen.
Steel Warhammeri, siitä saadaan ihan ok massi. Me en nyt jaksa ottaa noita vähän niin yhden käden teräs niin aseita, koska niistä saa vaan liian vähän rahaa, että se olisi vörtti. Joo, siinä on kypärä, mutta mehän ei sitä käytetä. Kuoli saatana. Mä tiedän, että täällä tulee semmonen yksi vähän pahempi vihulainen, semmonen, joka käyttää taikaa sua vastaan, niin sitä varten mä nyt juon potun tai kaksi. No, yksi riittää tähän hätään. Otetaan sieltä. Siellähän on rahaa. Turpatukkoon, kun minä pöllin teidän asioita. Joo, sinä siinä. Juuri sinä. Sinä ootkin semmonen vähän ilkeen kivi. Noin. Outs. Siitä vähän pottua naamariin ja otetaan sulta. Sulla ei ollut sitten paljon mitään. Ai. Sitten vedät mua tämmösellä puuhakkuukirveellä mua. Ja sulta löytyy garnetti kultaa ja ei mitään oikein. Tää on hieno. Melkein.